3, 2, 1. Aja. 150. Vasen tiukka. Jatkuu oikein täys. 200. Keskeltä yli nypyyn. 140. Huomio. Vasen 4. Sumppu. Heti oikein tiukka. 50. Oikein 5. 50. Huomio. Vasen täys. Jatkuu oikein 2. Sumppu. 30. Vasen 2. Älä. Heti oikein 4. Jatkuu vasen 5, kirraa, yli nypyyn, 150. Huomio, oikein 2, sumppu, jatkuu, oikein 5, kirraa, pitkä, sumppu. Heti, vasen 4. Jatkuu, vasen 6, pitkä, kirraa. Huomio, 40. Oikein 2, sumppu, heti, vasen tiukka, levenee, 80.